No niin, ja tervetuloa taas mun uuden videon pariin. Mä en oo tehnyt näitä vähän aikaa ja mä halusin nyt korvata sen tekemällä. Mä aloitin tän taas uudestaan. Mulla meni vähän noihin koulujuttuihin, lukiojuttuihin vähän aikaa ja näin poispäin, niin mä nyt ajattelin, että mä voisin taas tehdä. Ja mä en oo nyt pelannut ihan vähän aikaa tätä, että tää tulee taas vähän uutena mulle. Siis tietenkin mulla oli vielä tämä farmi maana silloin kun mä lopetin vähäksi aikaa, mutta nyt tästä teki mieli aloittaa pelaaminen ja näin poispäin. Joten mä laitoin Blackrockit, mitä nää nyt onkaan, kasvamaan. Ne on nyt tässä vähän aikaa ollut tässä ja siis mulla on pari vending machinea. Eli mä yritin tehdä VLiä sillä tavalla, että mä tein näitä uuden platformeja. Mä tein niitä aika helvetisti. 200 VL:llä yritin myydä, mutta ei ne oikein nyt oo napannut. Mä nyt tiedä miksi tuon päälle. Kuitenkin. Sitten mä sain Crystal Block 3 seedin, kun mä olin jossain parkourissa ja sit se vaan niinku tuli siihen mun eteen. Sitten mä en meinannut saada sitä, kun se oli se ihan helvetin vaikeassa paikassa, mutta mä jotenkin sen sit sain sieltä. Mä katsoin, että täällä oli jotain arvoa. Että mä en nyt ihan varma, että jos te viittitte laittaa, jos te autatte mua, niin kerrotte mikä se hinta olisi, niin se olisi kiva. Joo, tää on joku farmi, minkä mä oon ostanut. Nyt mun invi ei oikein tästä muuttunut melkein miksikään. Samaa tällaista, että tuossa on tuo Dragon ja mulla on tää Geiger ja mitäs vielä täällä onkaan. Täällä on pari VL:ää, kaikki on tuhlattu kalastamiseen. Sitten mun pitäisi ostaa näitä. Eikä. Mun pitää käydä ostamassa. No on vaan niin vaikea ostaa. Mä haluaisin tehdä sen Peachin. Mut joo, mä voisin yrittää tässä nopsakkaasti etsiä tän Geigerin. Ja mä sitten tuun takaisin. No niin, nythän se löydettiin. Mä löysin jotain pinkkiä kamaa. En tiedä, tää on kyllä ihan surkeeta. Että olisin toivonut niitä kristalleja, se musta kristallia, taitaa olla se arvokkain näistä. Mun piti myös kertoa, että mä olin tehnyt tällaisen pienen simppelin PvP-farmin. Ei mitään farmia, kun siis PvP-alue. Mä en nyt muista mikä se nimi on. Nyt mä muistan. Tämmönen, että tämänkin voi käydä tsekkaamassa jos haluu. Tää nyt on tämmönen perus. Vähän yritän saa grow-tokeneita tässä ja näin, mutta tääkin on ollut ihan hyvä. Tää on ollut joskus välillä aina hirveän suosittu. Täällä on ollut niinku 20 jätkääkin, mutta niinku ei se nyt oo oikein ollut silleen. Sitten mulla on myös se mun vanha Petja-farmi. Mutta siellä mä nyt on kovin usein ole käynyt enää, että voisin kyllä käydä katsomassa. Miten se menee? Kovasti aina kun mä menen Worldiin, niin siellä on joku drop game, niin mä en. Ja noi priceit muuten on reaaleja tässä, ne oikeesti telee tuonne, mutta mä yleensä otan ne pois, koska mä en, mä koko ajan menetän siinä, kun mä laitan nuo priceit, että tää on sinänsä aika helppo parkouri. Että joo, tää on tämmönen. Mä oon varmaan myymässä tän, että jos haluatte ostaa, niin laittakaa vaan offereita sinne alas kommentteihin. Niinku oikeesti joka worldi, mä inhoista, joka worldi mihin mä menen, se on drop game. Tai sit niinku, jos mä ostan jotain jotain vaikka raketteja, no se on nyt vaikka esimerkki, niin ei kun joku tulee silleen, Burning Eyes, mä halusin ostaa ne, niin se on tosi inhottava mun mielestä kans, mutta aina sanoo, että en myy niitä ja tälleen. No, mitäs tässä nyt, mä yritän vähän seikkailla täällä ja katsoa, hei tää on samanlainen melkein kuin mulla, no tää on ehkä hienompikin varmaan. Tää on just tällainen Grow Token farmi, että siellä on aina alhaalla jotkut trollit, jotka ei tästä tule päästä
ainakaan tällaisesta, koska tuolla ei mitään, niin kuin, miten ne vois hävitä tuolla alhaalla. Ne vaan tossa annattaa pois se. Sitten mä oon miettinyt, niin kuin, että mitä järkeä noiden sisällä laittaa jotain. Niin kuin, mä oon nähnyt, että tuolla se sisällä on, niin kuin, oliko se nyt Devil Wingsit, tuolla se sisällä. Ja sä et saa sitä mitenkään tuolta pois. Eli sä siirrä sitä ovea ja siirrä sitä takaisin, jos haluat. Mutta siis muuten toi on ihan niinku, toi on ihan hukkausta mun mielestä. Tai siis miksei se olisi. On se ehkä hienoa, että sulla on jotkut devillit siellä, mutta en tajua. Sitten myös siinä kalastuksessa mä halusin se hiton valoon. Valossa olisi aika kaunis. Otas hetki, mun pitää käydä katsomassa vähän mitä näitä mun worldeja on. Tää on vähän niinku tällainen esittelyvideo, että mä nyt tässä vähän näytän näitä paikkoja mitä mulla on ja tälleen. Käydään tuossa Denner Farmilla. Onko siellä nyt mitään? No, mä muistan aina, että ihan mun ekoja farmeja tai worldeja, ihan ekoja worldeja, että joo katon nyt, täällä on 1 vessanpytty laitettu ja tälleen, niin ei tää kyllä kovin rikas oo. Mä voisin ehkä antaa tää ilmaisiksi jopa tää worldi. En mä täällä tee oikein mitään. Oho, jes. Tota mun tarvii. Saan pari chestit sitten mun farmi worldi. Mä palaan kohta, jos mä löydän jotain mielenkiintoisia worldeja tai tällaisia. Ne on 6-8 vielä ne seedit. Yes, profit. Mä sain niistä seedeistä. Löysin se seedin vaan jostain lojumasta. Tai se oli se eventti, niin, mistä mä kerroin. Niin. Siellä kun yksi blokki on 4-5, niin kun niitä tuli 3-4 sieltä, niin catching. Joo, ja muuten niin tää worldi on Nasdaq. Siis ihan vaan jos kiinnostaa katsoa hinnat, jos sä et tiedä missä nyt löytyy, niin tuolta löytyy. Mä just kävin tuolta katsomassa, mulla ei niinku, mä olin silleen, että hei, pitäisi tarkistaa vielä. Ja silleen, että pitäisi katsoa, että olisiko täältä, löytyisikö. Ja täältähän löytyy nää kaikki ihan hyvin. 11-13 ja Handdragonia. Mä en taju kello näihin varaa, mulla ei oo. Ei mulla oo tuollaisia varaa. Mutta joo, mä tuun kohta takaisin. Jotain muuta mielenkiintoista. Mä löysin sen pojat. Mä löysin se. Helvetti on alkanut. Ei. Mä en halua olla täällä. No. Drop game. Mä en tajus sitä, kaikki vaan se. Drop. Oh no. This is so terrible. I'm stuck. Oh no. Enkä mä halua dropata noille mitään hyyskämmereitä. Lähtikää sitto. Eiku, miksi mä... No mä nyt menetin se Kriegerin prosenttiutu. No. I leave this shit now. No niin mä nyt löysin giveawayn, mutta mä en oo siitäkään varma, että onko se giveaway. Koska enhän mä näe tonne päähän mitään. Sitten kuitenkin jos siellä on joku Diamond Lock, niin sieltä se jätkä liukuu vaan ja ottaa se. Joku häkkeri siis ottaa sen vaan jollain speed-häkkillä liukuuta. No scam. Kyllä näillä jollakin on hyvä englanti. En mä täällä kyllä halua olla. Cell World. Mä en näe täällä mitään, mikä niin kun... Miksi sä haluisit ostaa tän worldin? Mä en näe mitään tarkoitusta. Tämä on normaali paska. Tarkoitus haukkoa, mutta se on vaan totta. No, mä tulin nyt lopputulokseen, kun vähän aikaa kierteli, että ei löytynyt mitään mielenkiintoista ja mä tarviin VL:iä. Mun pitää myydä Shinutkala. Ei. Ei. Se kattoo mua tolleen. Mä en voi myydä sitä. Mä tarvii jostain VL:iä. Mun on pakko. Kala. Fissi. Vissi. No niin pojat. Ostakaa. Fissi. Mä en tiedä mihin mä... Ei! Kato ne taas on täällä! Ne buy-ai pojat! Ei!
Mä menin myymään kalaa. Sitten tuli ostamaan mun palavia silmiä. Ei. Mä ootan tässä ihan teidän niin kuin nähden tässä nyt. Ja mä oon ihan varma, että kohta tähän tulee by B-Eyes. Niinku, toi on nyt toi sama jätkä. Sitä ei lasketa, jos se nyt sanoo, että by B-Eyes, niin sitä ei lasketa, mutta niinku, tänne tulee kohta uusi jätkä, joka oikeesti haluu ostaa nämä aisit. Mä tiedän se. Ottakaa. Kyllä mä tiedän, että te haluutte. I know te. Mä haluaisin tuon kalan, toi räpsyteltävä kala. Se on hieno. Skallis. Ei, tässä on, se on kohde. Ei, se ei ollut. Okei, nyt. Tää on 2 rikasta. Mä tiedän, että joku tulee kysymään. Koska niitä sateli niinku 50 jätkää. Varmaan niinku kaikki ryntäs mun kimppuun, kun mulla oli nää Burning Iceet. Ehkä nyt ei ketään tällä hetkellä kiinnosta, mutta joo. Mun pitää katsoa, että yritäks mut treida, ei. Bye B-Eyed. Ei. Mä en voi kestää tätä. I have to leave. Oho, mä lähin vahingossa. Selfissi. 5. Tuo apina on kyllä aika söpö. Tuo selässä. Joo, mä tuun takaisin sitten, kun mä keksin jotain järkevää. Katoin just näitä kalamainoksia, mä huomasin, että mitä ryöstämistä nää on. Siis Worldlocki tälläsesta! Sä et saa kuin joku hito sukkakala sieltä kuitenkin. Siis tää on niinku ihan tuhlausta. Kuka nyt tämmösiä ostais? No, mä nyt ajattelin tehdä tämmösen kala-altaan sille. Ja mulla on valmiiksi, kato, mulla on valmiit kala-altaat sille valalle, mikä sieltä tulee. Mä en oo yhtään varma, mitä sieltä tulee, joten mun piti nyt tehdä tämmönen allas, missä mä kalastan. No tuonnekin, ei. This seems so wrong. Taas pois, noin. Kai mä nyt voi kalastaa tässä. Tell me I didn't. Et mä en tehnyt tätä turhaa. I didn't do this wrong. Missä se on tossa? Ai niin, mä muistan, että tää paita, se tekee sille, että mä en näe, kun mä kalastan. Että mun pitää nyt riisuutua alastomaksi. Missä se on? Let's do this, boy. Oh yeah. Sieltä tulee valas. Eli muistaakseni silloin, kun sieltä tulee noita kuplia. Saamari paskaa! Mä en haluu tätä S-kirjainta. Mä en haluu. Mä en haluu.